Sä et tosta koneessa ollenkaan. Kato mun kävi ihan sama tavalla. Se on 64 pisteinen se mun ja Windows 7 katolla. Tuossa koneella mulla on Windows 7, mutta se on 32 pisteinen. Ja se onnistuu. Samoin kilpailuttaa ensi helmikuussa, niin saadaan koneeni mukaan kesken Samulle laitteessa siihen. Niin mä luulen, että se täytyy toisella tavalla laittaa siihen. se johonkin initiaaliseen valtuutuksen sinne salaitettu. Mullakin niin asensin sen siihen koneeseen, että sit vaan aktivointi ei onnistu. Vaikka kuinka lähetti uutta koodia. Otin 2 ja 5 sen asentaa. Jokainen seura 100 € maksaisi. Jos ne teet kerran euroa käsiin, niin sä vaikka kirpeä maksaisit sen. Mutta silloin ei ollut. Muutettiin se luokkajärjestyssysteemi. Mä kysyn keväällä sekä Samuelta että Vasko, jos muutetaan, niin onko ongelma muuttaa Excelia? Ne vaan sanoo, että ei ole ongelma. Halutaan. Siellä on ammatiksi tuolla työtä tehdään vähän niitä juttuja sille, että Samulikaan tiedä, mitä se sinne oikein tehdä, kun saa muuttumaan niin. Mä soitan, kun mä lähdetään kohti, kun mä soitan matkaa Samulille. Voita saada sillä, että se olisi Suomen rahaa ja sitten laittaa se liikenne suulle ilmasta ja sitten maksat siitä 2-3 kerrasta. Eli kerta-oikeus, tai sanotaan vaikka olisi joku muu, niin aivoiko sä siitä ihan hyvää rahaa sitten itselleen vielä? Se on varmaan maksaa 50 joka vuosi päivityksestä. Se oli 20 vaan. No joo, okei. No, se on Jos se voi päivittää, niin päivittäisi. Ei se nyt homma kitty. Mä voi niitä kuitenkaan ole kauhean monta kopioa. Mikä homma se No on? mutta muistutetaan noin hallinnassa niin nimet käsisin. Joo, tai siis tuossa kun yöt on ilmoitettu. Niin. Joo. Mulla on 7 tiedossa. Joo. Mulla tulee makaa kopiossa sinne. Aina tulee oikein, koska se maksaa. Sitten se kyllä ihmiset kirjoitetaan, että se on se ei ainakaan tuossa ilman lisenssistä. Ei ainakaan. Kerran yksi vuosi oli nämä ruotsalaiset tytöt. Niillä oli ollaan kilppu, oli toisella puhtus tuolta rankingista. Toiset on niin eri tavalla rankingissa lisenssissä, niin sitten se heti takana. Aina kun nyt onko samaa. Nyt kun tekee virheitä, että tuossa sama reitinki on joka luokka, mitä mäkin 23 kertaa painaa enteriä, niin se on eteen. Mitä meillä nyt oli, että ei se tunnistanut pelaajaa, niin yhdessä oli välilyönti ja toisessa oli... Ja nyt kerran yksi vuosi oli yksi tyhjälyönti nimen perässä oli yksi välilyönti. Se tuli Samuli täällä, se näki, että se klikkasi ja se ilmoittui sinulle, sitten se välilyönti siellä perässä. Ja nyt kun siinä reitingilistassa on 1266 nimeä, niin ei sieltä nyt enää rupea etsimään, niin se vittu.
Ei ole täällä, mulla on kaikki nimet kopioitu. Millä te sen liitätte siihen? Siis mä otin Heikkinin siitä viereen. Kaveri jonkas mä olin ja nappasin sen ja kopioin ja pistin siihen. Ihan vaan konsolseen. Neljäs kotivalostille 11.9. Hän siirtyi samalla erissä 3-1 johtoon. Mulla oli sekin toiveena, mutta ei se onnistunut siellä, että saisi viime vuoden Siimaa ja osakstoon niinku pidetty siellä. Saatte tosi luokkiin, niin se on tosi... Niin sen jälkeen niin näin. Niin, Vanhan kilpailun operointi on ihan mahdollista. niin on, mutta se on hyvä, kun se olisi kaikki nimet kirjoitettu. Sä menisit vaan ja me laittaisi uudet luokat sitten, niin se on siinä. Joukko alkaa päästä pelaamaan. Aha. Ei, mutta nuo. Kyllä mä alan nimittäin niin jäykkä. Joo, niin se on normaalia. Pelaamaan. Mulla oli tuossa mitä mä olen siellä? Ai niin, sulle. Joo. Mä katson ykkössä, kenen voittaa puolinsa, niin se yleensä pääsee vähän parempiin paikkoihin. Niin ei halua päästä. Ei kolmas päivä. Kaksi ja onko se hyvä? Varsinkin jos oli 3 puoli. Yksi 5 puoli sulla olisi pitkä. Ei ole saman virtuaali. Ei kun niin kuin sitten tuli loppupuoli. Niin ja se olisi varmaan muutettukin. Me otan sinne meidän 4 puolin sit, jos tai 3 puolin. Alkuun näytti, että miten voi mitään käyttää. Sitten mä tullaan takaisin. Ja sitten 5 puolella. Sipilä on suihku. Se oli sitä 140. Ja vielä teillä se lähtee 3 päivänä. Se perjantai-päiväkin on ihan hyvä. Siellä on 45 pelaajaa. Meillä on kaikki yhdet kuukautta. Mutta ei ollut 200 eri. Ei ole 200 eri, mutta jos lasketaan sellainen päivittäin. Joo. Mä olin viime vuonna ainoa pelaaja siinä, sitten voitti täysin. Sitten mä hävin yhtä. Hei, Jyrki, järjestä tuohon Siljamalja nyt. Jokki ehtii vielä. Mikä? Jokki ehtii jakaa Siljamalja. Minä tällä vai? No sähän oot pingitty tuon puheenjohtaja, menet tonne suoraan valmiin. Nyt kakkonen vielä. Joo. Kuka tulee mun kanssa näin yksin? Joku tulee nyt sitten. Esko. En mä oikein voi. Eikö Antti voi tulla? Antti, anna Antti. Mut sit se on 3 koulussa. Onko sä jo päättänyt, että missä vaiheessa niin se, tämä malja katki on? Onko se niin paras 10 vai paras 5? Paras 7, oliko se 3? Jori on tiukasti kiinni finaali. Hetkinen, tuleeko nyt joku sellainen voittaja? Voitti Riku kaikki. Niin sieltä tulee peli. Onko 17 loppuun? Saadaan sopivaa. Kyllä siellä 4 jäljellä. Saattaa.
Täällä pysyy sen verran litsläs. Paljonko on siviä? Niin, sama täällä. Me pitäis niin aikaa. 9:09.